Ai no, kukkuluuruu. En mä tiedä. Kokeillaan. No kyllä ainakin jotain näitä ottaa. Pistänpä vähän pienemmälle tota. Niin saatana ei saa. Ei kyllä näe mitään. No, miten sä opiskelut? Klassikko. No niin, siinähän se. Ai niin, toi ei koko ei tuu nyt ollenkaan. TK ei tuu ollenkaan. Pistetäänkö vähän nyt tykitystä? 130 viestiä. Kaikki on yhdessä Mikä helve. Siis tämä. Siis kattos tätä. Siis ensi alkuun kierrosaika. Missä se on? 1.30, otetaan siis puoli kilsaa. Sitten 3 minuuttia. 3. Hetkinen. Katoppa nyt mikä ylämäki loppuu. Niin sulla on toikin. No siis, eikö sulla mukaan? Ei kun niin, on se. Joo. On kyllä matsi taas. Tässä varmaan kuunnella vaan puhelimella, että miltä toi kuulostaa. Ei oo mitään kärryä. Meillä on vissiin näitten voittajaa vastaan. Vois kuvitella. Niin oli jo. No. No sitten se vissiin katsotaan. Easy money. No meillä on todennäköisesti noita vastaan sitten. Niin, no te ootte voittanut yhden matsin. Eikö montako? Niin. Niin just. Ja ette ole hävinnyt yhtään, niin. No tuo peli oli tuossa. Annettiin sen verran siimaa, että yhdestä. Niin. Sille mediumi. No niin, no ketähän tähän nyt tulee? Minä ainakin pelaan tässä, se on ihan saaketin varma. Henkinen finaali palataan nyt. Se tuli kautta sitten. Mitä tässä nyt tapahtuu? Ei pimeä kuva. Se onko siellä kuva vielä? On. Kyllä meidän pelikasvu. Täydellinen paikka. Tämä on kai, tämä laite. Ei kun jaa, sinä painas vaihdat sinä kanssa vaihdat tänne. Mulla on tämmönen ihan semi-super. No, näyttää meidän kuulun. Haupa. Ihan vaan näitä eteenpäin kylärin. Katsotaan näitä tekijän muuta. Niin ja toi. Ai niin, no nyt se vissiin katsotaan sitten.
Who cares? Mitä? Alfamo who cares? XD. Eikö niin? No nyt se katsotaan. Pullalla. Teippiä vaan tuohon semmoisen railo siihen, missä niinku siihen kohtaan. Eipä tän meikä tohon. Saska, nyt teet työt, jolla on tarkoitus. Nyt seisoo. Minä näitä aurinko kyllä paskin tuonne. Nyt teekö vähän heijaa ja... Tässä kohtaa pitää seisoo. Nyt toi haaraväistä pilkottaa. Vähän liian ilmaa. Mä oon kyllä vähän työmaa. Ei nyt meni liian paljon. Nyt vähän totta. Vähän. Ei oo mitään vitsi. Vähän oikeesti. Mene seisominen penkille. No niin. Siinä. Ei. Se alkaa sieltä. Nyt. Joo. Voidaan se nyt olla sinne. Ei tätä. Ei tätä tarpeeksi. Teemme jotain. Ei jotain. Ole jo mun matsi, mä pudotti mun ehtokin jo. Oho. Nyt vaan niinku, nyt. Kuka tuolla tuolla pingassa ja... Aine. No, mikä on bändissä? No, Pokemon tein. Mulla on iso teille. Ai niin, mä oon sinari.
Se oli kullainen. Oikealle pitää laittaa. Aino. Siirtyy siitä vielä. Laitetaan ruskis sen laatikon päälle. Vahvempia siellä. Eikä tämä voi tehdä sillä, että kääntää tämän jalkaa.
Kyllä tässäkin ottaa etukenon vaan, ei siinä muuta. Eikö se yksi japanialainen, miten se veti? Se istui niinku tälleen. Mikä sinä oli ranteeksi? Ja nyt mulla tossa on nähty 3. Miten pystyy? Minkä yksi ajan? Minä tiedän. Tekee National League. Meneekö tuolla? Tätä varten mulla on tää hattu niinku shady. Näkään just täältä sopivasti pelikuvan tälleen aurinkovedellä. Ja aiempelään jotkut hirveästi tuolla siis laseissa. Sä et vaan mustaa täällä kaiken, mutta paitsi ton ruudun. Eikä mä tuolla väärin. Ei. 1, 2, keksi.
Martia Fox. Onnea. Älä huono. Siis ei mun laatu ollenkaan huono, kun mä se sinä, mutta on parempaa. Se vois kyllä. No itses, mennäänkö riittää? Joo.
Mitä mä teen? Mä olin kyllä niin majoa. Meikä pelaa kyllä niin sysi taas, koska ei. Hyvä peli. Ei perse. Ei päässyt vaan. Kiukun voimalla se on. Easy win. Halo. Sieltä meni kyllä nämä mikit kun toi. Kyllähän nää toimii. Minä ainakaan kuule yhtään. Niin siis omaa ääntä, tai siis toisen ääntä ei kuulu sitä. Mä en kuule yhtään. No niin, ei kyllä pelinkään ääniä kuulu. Jotakin pitäisi just kuulla. Ei. Tää tässä on niinku... Toimiiko tämä sitten? Tässä on niinku... Ei tässä tajua yhtään. Vähän niinku Saska sanoo. Eihän tästä tajua yhtään mitään. On kaltummaisia. Mä on korkannut Falco. Onko näis päällä? Pystyy kukaan sanoa. Anyone going to... niin se. Eetu Tetroon. Jotakin teinkö päälle. Se on yötä kautta niinku Weakest Link. Weakest Link. En mä nyt tiedä, se on kuitenkin Art. Peki on jo Weak Link, niin kautta on niinku Weakest Link. Se on kuitenkin Art Mart. Art Martti tiivis. Tää harvat osat. Ai. Se oli kyllä vähän Siellä on- kirkkailun maku. Pullatekkaus. Ei ollut ehkä pullalla, mitä Pullalla. pullalla on. Pullalla tuli siihen. No. Nyt on Peki kyllä. Peki tyri. Pahemman kerran. Mutta ei viholliset tappoi. Oho. Ei tappoja vihollisia toisaalta. Ei. Noniin. Siellä... Ei. Näytteli ihan sama. Ja etu B-lle veti. Katso hakee vähän. Hakee vähän majo. Ai. Oi. Ei kuole. Ei se kuole. Comeback. Nyt tulee kampa. Kato. Me se paino se pirotkoon jo. Ai. Se mehen pelo Fox. Tai leopallo. Leopallo.
se ärsyttääkö mikki? Se ärsyttääkö mikki, että sulla on aina oikealla puolella eikä vasemmalla. Niin, mutta pitäisikin. Aina tässä mikki. Nimenomaan sillä puolella, missä ei oo piuha. Piuha vasemmassa ja sitten niinku mikki oikealla. Meihin ei oo tullut leopalloja. Pekillä oli räjähtävä startti. Peki piti hanat auki, mutta kun ei. Se hanat on auki nyt molemmin puoliin. Niin. Oho. Kyllä pulla. Peki nimittäin. Paju ei kyllä tyi ikinä. Nep. Kalts pisti paketti. Easy. Down throw. Ei mikä neutral aeria sitten. Se on niinku siinä. Kalttu vaan jökkiä ja pökkiä. Ei tuu umettu. Omaa koeraa. Siellä on. Aina own dog. Pekki ja Kaltsu tiimi. Tässä toisessa pelissä. Paju kyllä hoitelee. Paju kyllä voitelee tätä matsia. Kyllä hyökkästi meissä käyntiin. Kalttu te noin Kahta liikettä mä nähnyt koko peliä. Etuheitto. Se oli 60-50. Kyllä tuli Pekillä taas kyllä kahvitekoon niin. Täällä on kyllä kommentaattorit. Ei. Kaltsu kyllä tällä ajellaan koko ajan. Meihin myytää ajella ihan niinku jatkua. Aika tasainen. Swageli. Keimmaa, jos laittaa seis. Nyt meihin ei kyllä missään nimen tehdä puolella. Ei, se on... Messi vaan ja sieltä 2 tappoa. Joo, on vielä yksi tiukka. Kaltsu ei. Ja se Paju paketoi tästä Pekin vaan nopeeta, niin se on sillä selvä. Pekille pitää säkkiä Pajuta. Siinä oli openingi. No niin. Tämä on nähty ennenkin. Tämä on nähty. Kuka tää yksilöinen suunnitelma? Pekki. Nyt pelaa niinku pitää. Ei puolella vaan. Kämpperoni. Nyt saa... Ei meihin mene tuonne Eonalle niin. Jos se sais edes Pajun tapettua, niin sitten olisi joku sänen muna, mutta... Me himotiski liikaa. Oi! Nyt kävi nolosta. Todella nolosta. Sillä ei ruveta mitään kuumaa toiselle, jos saadaan toi pilissä. Se on Kaltsu kontoista palvetaan. Tallessa pyörästä. Minä pidän kiinni. Onko siellä... Mä pidän kiinni, niin voit nojailla sinne. Noniin. On, kokeile vaan. Siis tänne pitää saada kunnon ralli-englanti-kommentaattorilla. Yes, this match is Yes. very tight game. Au, Kaltsu died. Au, Kaltsu died. Kaltsu is smart. Pekki is cock. Pekki is dog. Mayhem is beard. Paju plays Peach. Kiinnostaisiko porata? Tiimit edes. Kaltsu pakatoi molemmat.
Tai kyllä, no... Tämmöistä. On Peki ja Kaltsu koulutettu. Matt Mayhem Paju koulutettu. Mitä hemmettiä. Mitä hemmettiä? Mayhem on koko ajan tän Kaltsun kimpo. No mutta... Pajukin voitelee kyllä, no niin se... Pekiä kyllä vähän voideltiin tossa. Peki seijällä kun paatti ja Mayhem takoo tuota Kaltsua ja Paju nyt touhua jotain. Paju kyllä hoitelee Pekiä hyvin mun mielestä. Paju aina tuikkaa Pekiä. Daumassin vaan ja sitten... Seijällä kun paatti. Edelleen stokki lähti yhdessä Daumasta. Sitten oli siihen. Ei se kombo. Mayhem laase, se on paljon. Ai. Oho! Nyt peli Kaltsu. Kaltsu pisti powersin. Välittömät Välittömät. Kaltsu on suunneen aina. Kaltsu on Suomen myytti. Vai sitten vähän huono. Ei kun se on nimenomaan. Joo, oho, Peki veti. Ei huono. Kaltsu powersin takaa eikä. Nyt tarvitaan niinku jotain. Nyt Peki ja Kaltsu tarvii jotain. Tää on kyllä aika konemaisen kampikin, että mennään voittaa. Ei edes paha. Niin. Ja laserspämmiä. Siis laserspämmiä vaan. Mayhem on pula-aseria ja niin Paju ei voittaa. Paju käy pyörittämässä pyllyä ja... Sit. Noin. Kaltsu kyllä. Ja lightsaberi vielä. 3-0 Mayhem Paju. Missä toi enemmän muistaa, tai toimisi toi kohtaan? Noin voisi ehkä laittaa jotain muuta kuin friendlies. Ei, mä olin nimenomaan friendlissä. Mä en tiedä mikähän Se on näitä. Onko se joku Image tai Image 2? Eikö siinä ole sitä muistia vissiin? Tai siis eikö siinä ole alkastumisia? Joo, ilmeisesti, mutta mä en tiedä missä se on. Ei no friendlissä ja... Se on varmaan joku Image tai sitten joku näistä, mutta... Eikö? Text updater files P2 text. Desktop. Missä on text update? Tuolla on stream text updateri. Et sais noin pelaajan nimet. Onko siellä lukee friendlies, player 1, player 2? Se oli. Se oli stream text updater. Se oli. Tossa. Ja files. No niin. Jaha. Mitä on vaan dominoilla ei olisi päästä tekemään mitään. Aina kun sä yrit kulttiin, se on antaa laaseja ja se on niin nopeasti pakkasyy. Niin, se on ihan koko ajan juurikin näin. Eihän ole mitään järkeä pitäisi päässä. Kun me ei ajeli Kaltsua koko ajan, niin se voisi tehdä... Mikäs toi on toi? No sitä justi, sitä me haettiinkin. Katsopa se info. Joo. Linne. Serious match. Dobles Serious match. Ei, laita vaan Dobles vaan. Dobles pelaaja. Mä Douglas paketin ei tarvitse elokuvassa. Linne. Siinä on vaan se sanoa. Sillä väliin siihen. Mä tuli vai? Eestiin siis. Ei, se jälkeen iso fonti. Sitä tallentaa. Ei pidä. Tallensin sen. Mä tein Se meni päälle tuohon. Otetaan se bratketti pois. Niin, no joo, no ehkä painempi sille. Niin, no joo. Joo. Mutta kuka siihen tulee? Toimiiko nämä mikit vai ei? Kai ne toimii. No niin hyvä. Eiks täällä puhuttu?
On siellä striimi päällä. Joo. On. Mä voin testata sen näyttää. Noniin, hyvä. Mikä Puhelin käynyt itsestä. No eipä siinä. Samsung. Sittenhän tuli se uusi Samsung Android 5.0 päivitys. Se on aivan luokas. Ei niinku mikään ei toimi. Toiminut enää se, kun kirjoittaa, niin ei värisellä näppäillä. Mulla ei ollut ikinä se päällä, mutta siis... Mulla ei enää herätyskelloa siinä. Joo, ja siis ne pienoit ohjelmia yrittää lisätä, niin tulee vaan, että TouchWizin koti on pysäytetty. Se ei pysty Mä en lisätä. päivittänyt sitä vissiin pitkään aikaa. Mut katos. No siis, kato, siis ootas. Jos mä yritän lisätä tähän niinku jonkun pienoisohjelma. Ei mitään. Onneksi olkoon. TouchWizin koti on pysäytetty. Ei niinku, mutta mä katsoin, niin oli muillakin ollut tätä samaa. Ja Baby. Kyllä tuota Peki tuolla. Karnäköpeki. KLN Peki. Kirjoitaanko se noin? Kyllä. Vähän häiritsevä, kun ei vaan kuulu itelle mitään ääneen. Ei tässä kannattaa perä päässä, kun sitä kuuluu. Nimenomaan se on helpompi, että ei pidä niitä vaan päässä. Niin, kun siis... Mä huomasin, että viimeksi ääni kiersi silleen vammallisesti. Et se mitä tuolta puhuu, niin kuuluu myös tästä. Se pitäis vaan... Voi myös säätää se kuinka kauan ottaa sen ääni. Niin, sitten se vähän pienentää. Ainakin viimeksi se tuli silleen, että se kuuluu niinku läpi toisaalta. Silleen melkein pitäisi olla, että molemmat kuulee mitä toinen sanoo, mutta ei esim. Peliääniä ei kuulu. Jotenkin saa, mutta... Kyllä saa, mutta... Niin. Se on joku IT-homma. Eikö saa AJ pelata? IT-homma. No niin. Kyllä AJP varmaan. Ai. Halo. Haloo, Kikki. Halo. Crash. Halo. Täällä on 515 nettiyhteys. Kyllä sieltä varmaan kuuluu. Mä haluan kuulla sen, että Niin, kiertääks? viimeksi kierti. Niin kaikilla. Vilu pois, ei kuulu Joo, niin kuuluu. Vittu, kun ei tää kannattaa. Ja Walkman, ne on vielä painaa pizzattiin tai puskee koko ajan pizzattiin jotain. Meikä kutsu sinne vähän porukkaa. Ei kun niin se on se... Eikö se ole se sun kavereita? Joo, Dotasta. Vittua nyt. Ja Hitleriä puskataan kaikki. Vasta. Kuuluuko? Kiertääkö? Kyllä se kuuluu 2 kertaa, kun joku sanoo. Joo, niin. Se kuuluu myöhemmin, saa toistamista. Sitä geiniä pitäis laittaa paljon pienemmällä. Mikä näistä? Mikä niistä vipuista? On tässä... Tätä gainia. Ei kun niin se on tuo piilossa. Gainia vaan paljon pystystä pienemmällä, niin se ei koeta niin kaukaa. Saaks jotenkin pro-tekniikalla sen kierron? Kieltää se ääni, sitä ääni se toi. Kielä, se on ongelma. Tää on mitä? Joo. Mikä tässä on ongelma? Ei vissiin mikään. Niin, jos se kamera ottaa kanssa ääni, niin se pitää ottaa kyllä. Siis jos toi webcam Jos toi webcami ottaa ne ääni. Joo, jos on kuulostaa paljon paremmin, kun se gainia vaan vittu pienemmällä. Joo.
Mä oon se sama mikä siellä. Ihan pikkusen jäämään, niin se kuulostaa järkevältä. No niin. Mä laitoin. No. Silleen koska mä ihmettelin viime... Yksi on semmoinen samanlainen. Joku puu, ei se kuulaa ihan saa. Sitä verkkemistä kokeile nyt tuosta verkkemistä ääni pois. Laitoin webcamista. No niin, kato. Siis tuossa webcamissa oli kans ääni päällä, se ekoi. Kuuluuks mä näin nyt ollenkaan? Kuuluu, haloo. Kyllä näistä pitäis kuuluu, se ei tuosta. Vittu, se kiertää vieläkin. No vähän vielä. Ei se kyllä se... Ei niin. Se kai se Niin. mutta niinku... Se ei kattonut se kamerassa ja... Just laitettiin pois. Se ottaa sen silleen, että kun RG puhuu tosta, se puhuu myös tuolla. Niin. Mut kyllähän noitakin pitäisi niinku pystyä... Niinku, mutta ei, mutta sehän pitäisi määrittää tuolta... Control. Banner. Päästäkään nyt sinne IT-hommatin vaan siellä. Ohjauspaneelista. Ei se täältä. Saa sen tästäkin. Onko se täällä? On. Tuo yksi mikki nousi kanssa sieltä. Tää. Blä. Tuo nousi. Halo? Onko se tää? Se on tää. Se on toi. Mikä toi on? Onks toi? Joo, se kiertää, kato, se tulee tälleen vähän viiveellä. Joo. Nää on ne. Kyllä tähän vielä. Joo. Mä minne helkani, kun jätässäkin jonnekin, mutta sitten joku pitää olla... Pelaat hei lattia, istut lattialla. Otetaanko me yksi jätässäkin tonne? Siinä on joku asetus. Istu lattialla. Meikä lukee vaan tätä. Mikä siellä on se hyvä juttu? Hana. Pekki, älä liiku koko se. Mikä se, mistä se täältä on? Taas vaan sen näytös semmoista. Pystyy saanko mä ihan valittaa. Edät vaan etukenan siinä, niin toimii. Ei, kun siis lattialla pitää pelata. Viitikö siitä joku... Mistä se tulee se valo? Se tulee... Vittu kun... Kiertääkö? Saada se... Koittakaa kuvaa. Halo? Mitähän nämä nyt toimii? Kiertääkö? Täällä. No itse asiassa nyt kun mä näen... Kiertääkö? Nyt se tulee, okei, tossa. Kiertääkö tämä vielä? Kiertääkö Tähän vitun järkevää. Puhelin korvalla tuolla vaan. Kiertääkö? Ei tää lykkiä. No niin. Asia. Okei. Aina pitää olla niinku tampeella taas pitää olla laittaminen. No niin, teippailla jätesäkkiä, teippailla ikkunaa, joo. Että hito järkevältä touhu. Niin näyttää. Se on se hanaa. Tiellä. Onko täällä? Joo. Laitetaan helkeen natsi. Katsotaan. 4. Joo. Joku pisti jotain kaveria. Mä laitoin vähän... Pisti vähän viestiä. Ketä nyt pelaa? AJP laatikko. Kumpi on? Älä laita vielä. Pitää laittaa sen. Mikä on laatiko. Laita laittaa. Jolla on ykköspuolesta ohjelma. Niin. Pitää ottaa oikein järjestys. Muuten ne tiivit. Mä otin tuon vaan talteen. Onpa joo. Mikä falkoni mulla on? Mä en mieti. Saadaan sekonari, mitä koskaan. Onneja. Pit! Luota. Ei kyllä luikia vastaan. Ashley.
Mikä? Hyvä RT, tosi hyvä. Mikä? Oota äsi. No niin. Ei ihan nyt mennyt niin. Vastaan Pepe. WMK. Tuo pitää antaa. Döbles. Se Joo, voi joo, kirjoittaa ei vähän tässä. läsä. Koska nyt se menee muutenkin. Ai jää, toi on rumaa. Laittaa ehkä vähän enemmän tonne. Pitäis siirtää vähän. Ja toi IT-homo tulee siltä. Edit skene päällä ja sit on nappaa. Joo. Ja toinen! Nyt on aika. Pelkkiä leijonpenoja. Muikku ei oo fast falleri. Kunnon leija. Kaksi letkua, 2 mugia. Käy vähän nolosti. Vähän nolosti kävi. Mä pitää vielä tarkistaa. Minä kerran. Tässä on muuten Loota vastaan Burn. Mulla on tossa muuneja. Veljes olla. Oho! Siitä tuu saappeli nyt lähtee. Siellä veljes on lähti käyntiin. Ei! Ai. Easy. Jaha, Pörvi lähti lauteille. Pörvi lähti kyllä vähän. Tää kuuluu silleen, että kun Popo puhuu tuolta, niin se ei kuulu tänne. Siis kun RT puhuu, niin... Kun RT puhuu täällä, se kuuluu tonne. Se oli viimeksi samalla tavalla. Mut näissä on kuitenkin samat settingit. Pitää laittaa tuota pomokkiä vielä matala. Sitä mun Popon mikkiä kannattaa vieläkin tietää. Onks näissä samat settingit? Näissä mun. Tosta vaan. Lähemmäs vaan meikellä. Ei siinä mitään järjestyä toiselle kaikista toiselle. Toimiiko nyt? Nyt täällä taas joku sanoo, että teillä on volyymismyytä hiton matalalla. Mitä perset? Tässä me puhutaan tosi hiljaa. Joo, itellä mun pää. Niin silloin joo, niin tietty. Itellä... Laita nyt sitten, ei se voi niin matalallakaan pitää, mutta... No. Mä laitoin lisää gain. Tää on vielä voitettu, kun tuon lettun saatu. 1-1 tiukka. Mitä? Nyt on 1-1 tiukka. Paramita, you are fucking perfect, mate. You are a flower. You are also a rainbow. Mitä tää tulla? Se karkaa usein vähän käsistä. You are the manifestation of all perfection and I don't want... And I want to... I don't fucking know. I want this to not sound gay, but you are perfect, Paramita. Oho. Jaa, niin joku, joo. Miten se nyt menee koko? Mutta en minä tiedä. Laadittu. En minä tiedä. Tässä on se, että... Yhä big. Mä en tiedä miten noi saa mikit silleen, että se ei kuulu sieltä niinku läpi. Se vaan kuuluu. Joo, mutta 125% vaan. Ja me kuitenkin laitettiin isommalla. Tää olisi joku niin tieto, turma homo, että... Ei, minä tiedä ainakaan. Ainakin viimeksi mä kuuntelin niitä nyt nauhoja. Joo, kyllä tiedän mikä siellä on vika. Ei saatana. Tosta oppista. Saaks sitä... On tietoturmahomo siellä. Sitä ohjelmasta mikkiä kovemmalle. Saa. No niin, eikä laitte sitä kovemmalle ja geinejä ihan vitusti pienemmälle. Geinit ihan vitusti pienemmälle, mistä pienemmälle.
Viimeksi tuntui, että ei vaikuttanut mihinkään. Se ei puhuta mikä siellä on settingissä laitettu noihin. Mä aloitoin ihan Tässä oli viimeksi käytetty melkein nollilla. Meikä piti just poistaa. Eihän tässä oo mitään järkeä tossakin on. Siis siinä oli se offset juttu. Jaa, niin. Siis täältä on offset juttu. Mikä audio Fox? Painoin tosta. Painoin siitä. Painoin siitä. Video capture device. Ja sä pistit tän iso. Joo, mä laitettiin tuo webcamin pois. Mä noin peliääni joko. No en tiedä miltä se kuulostaa. Ootas se? Niin. Näyttääkö ihan paskalta toi kuva? Kuuluuks meihin mitään? Joopa. Paska. Niin kumpi nyt voitti äskeisen matsin? Vuolemia ja BM. Voittiko? Laitko toi yksi? No. Halo? Haloo, kikki. Kuuluuko? Haloo. Suhisee. Puoli minuuttia viivellä. Noin. Mitä helkkaa. Mä tiedän miksi niinku paskin tuote maailma. Niin, joku muuten sanoi, että näistä vaan kuulee, että tuolta ei oikeesti kuulu mitään. Silloin kun mä olin tässä Pekin kanssa, niin joku kuuli vaan Pekin. Siis laittaa sen tohon, pistää gainin täysille. Sitten molemmat puhuu sinne. Tuolta ei vissiin kuulu oikeesti mitään. Kyllä AJ vedetään kyllä tosi nolta. No, tää on vielä voitettu. Kumpi mikki se on? Puhukaa. Tää on vielä luotunut matsi. Toimiiko tää nyt? Puoli minuuttia tulee Joo. Eikä puhu ollenkaan. Venaillaan sitten. Taas laatikko vastaan nämä. Toisen kerran. Meni halpa. Niin meni. Se oli siinä. Se oli siinä. Se oli siinä. Ei se nyt paskasti mennyt, mutta paskasti on 5. Joo. No, tuoks täällä nyt? Mulla on se tärteitä ollenkaan. Se voi olla kyllä. Olet tuota geiniä vaan. No hetkinen. Mikä tässä on se? Tässä on kuitenkin sama taso. Mikä laittaa tuon väliin? Eikö tässä on toi? Hetki, toi mikki. Tuo mikki tuossa vähän. En minä tiedä. Mikä tää on? Joo. Onks se... Ei, kun se oli just toi. No kyllä toi nyt vähän enemmän kuuluu. Siis ainakin tossa noin me nousee noin. Joo. Halo. Halo. No ei hopolla on toi. Niin, mutta No, niin. muun kuitenkin kuuluu ihan selvästi. Kuumaa Vaikka se kamaa. olisi se sitten. Joo, niin. Niin varmaan. Niin se varmaan. Niin. Ajas nyt se Peki ja toi. Joo. Entäs mä? Noniin. Kuuluuks tää vikki ollenkaan? On. Noniin. Käärmeet. Mut se on ihan matalalla mullari. No meikällä on kans aika matalalla toi. VM kopisi paketti. En mä tiedä, tossa on ainakin toi mic, mutta mä en sitten tiedä.
Heille. Toi muuten pitää muuttaa. Toisinpäin. Niin, tää on muuttaa. Info. Mitä? Nyt hirveesti nojaa. Jaakiel. Työmaan, ei. Ei. Tulisi ite tietomiehet. Tosi kauas. Ei Jeesus. Niin. No, niinpä. Sunnuntaina kattelulla. Sunnuntaina ihan kunnossa. Niin. Pistetään sunnuntaina kuntoon niin seuraavalle kerralla. Niin. Sitten kiertää. Ei. Kaltsulle kävi kyllä. Näille käy kyllä todella nolosti. Kaltsulla käy kyllä hyvin nolosti. En minä tiedä. Samu. Niin. Samu, se on piik. VMK on Samu, se on hyveellinen. Oli. Se on. Own dogi välillä tuolla. Own dog, niin. Sieltä lähti. Ei. Oikeesti se oli ihan niin. Tässä on vielä comebackin mahdollisuus. No, Peki ei saa kuolla. Kaltsua hiilusteta. Mä voisin kyllä katsoa vaan vähän rauhassa. Oi. Mitä tässä on tapahtunut tässä pelissä? Olis jostain ensimmäinen matsi? Aliajelu. Aliajelu Kaltsu tällä kertaa. Kaltsu aliajeltiin vaan. Kaltsu ja Peki oli ja yhtään. Niin. Se livahti aina taakse. Ei oo minkäännäköistä mahdollisuutta. Mikä? Nyt oli Kaltsulla kyllä pulla. Ei ollut pullalla mitä teki vaan. No ei ollut pullalla mitä teki, mutta joo, peli antaa takaisin tällaista pullaa. Aliajelu jatkuu. Peli tietää milloin pullattaa, niin sitä antaa ottaa takaisin. No. No. Nyt on ladat. Oho. Mikä joku seinä? Etunummissa. Kyllä niinku, mä en oikein saa ottaa Göölen mennyt kompotettua, vaikka mä VMK ei kovaa. VMK vaan leijaa stonkkipankkaa. Ei enää. On puheella. Nyt meinas kyllä. Se Oho! oli 50-60, se oli vihollinen ja... Se oli 50-60. Oh no. Täällä on taas aliajelulla havaittavissa. Kaltsu kyllä nyt vähän liikaa tulla yrittää. Se on kyllä ihan hyvän kompan tuohon. Hyvän niin. Oli kyllä Kaltsu kombassa. Samus pisti sen vastassa. Kävi kuulokkaan. Kävi vimurkkaan.
Jouskaan se oli vaan ylämässä, ei mitään. Härkkäinen sammut. No, tietyläväisesti ylämässä. Aivan niin. Ja sitten Rautranaisella ilmassa. Tässä vielä oho, vielä säne. No nyt alkaa kyllä näyttää pahalta. Tässä on vielä sänen aliajalla tää vatsa. Niin on. Vielä. Pari siippiä. Toivii kyllä pari polvea saada semmoista. Muuten ei kyllä. Sieltä lähtee. Kaltsu kyllä kullottaa. Tuli kyllä niinku, nyt oli kyllä all or nothing Kaltsulla. Lähti vähän pullottaa. Tätä Iskellä hakee niitä edgikuolta enemmän eikä niinku. Oho. Ei tätä pari vielä. U-messä, niin se on kyllä siinä. Noin. No eiköhän tämä veli ollut tässä. Ai. 1-1. 1-1 tiim. Yksitoista. 11 tiukka. Palas 85. 11. Teamland. Nää vitsi palas 5, kun ei oo bännä. Tai miten jos ne bännät pongaa. Hyvä kenttä. Samus ja Muge voi molemmat voi olla leijällä tässä kentässä. Mä mielestäni maailman paras kenttä. Se ei sitten tiedä. Tätä Kaltsu ei tiedä sitä, niin sitä ei saa etua. Jos ei tiedä, se on paras kenttä. Jos ei usko sitä. Ei saa etua. Nyt on vaan tight battle. Oho, mikä pelastus. No kato. Ei tuu pelkkä. Ei ollut kaukana. Ei ollut kaukana, myönnetään. Mutta silti kaukana. Liian kaukana. Kävi kyllä todella noloa. Se niinku... Mikä? Mikä? Meikällä. Joo, viet. Jos vietsi niitä patsia, ei ota meikällekin. Vois käydä hakemassa.
Mikäli joku ihan... Niin, no niin. Eli Carlson ja Pekin johtaa 2-1. Uudestaan Dreamlandi kun hävisi. Ei tässä ei oo mitään kommentoitavaa. Mitään ei tapahdu. Niin. Nimenomaan. Tässä on hyvä katsoa tätä pelejä. Mikä helkka, et tuossa sähköisku tästä mikistä. Siis legitisti sai. Näyttäis siltä, että menee hyvä mikki, sähköisku tästä mikistä. Pystyykö Pekin hoitoon? No jos tuo on saatu muikun tapettua, niin sitten, mutta muuten en kyllä... Ei tästä tarvitse enää yksi randomis, kun boksilta kuolee. No liikit. Kyllä. Joo, tämä peli oli tässä. Se taisi olla siinä. Tässä pelissä tuli kyllä paljon vähän DJ:tä, että noihin Völvin polviin. Tää nyt on 2 tiukkoja, veikkataan ottaa ehkä... Tai ehkä Pokemon Stadium tai laata. Todennäköisesti mä en kyllä muista, mitä ne otti siihen ekaan counterpickiin. Olisiko siinä mä en muista, ottiko ne siinä Pokemon Stadiumiin. Mä en muista. Kuitenkin aika yllättävät menee 2 tilanteeseen. En ois siis Voi meidän VM kyllä niinku ajelis mä ekan pelasta. Että se setissä ottaa. Jep. Eikä tämäkään muikku sammuin, ei tämä nyt hirveen huono kenttä toisaalta oo.
Samus ei kyllä Samus kyllä kuolee paljon helpommin. Letku kuolee paljon helpommin tässä, mutta niin kuin olekattiin, mutta siinä oli kyllä hyvät stuntti. Mutta nimenomaan muikku saa paljon helpommin tappaa tässä kentässä. Tää on aika tylsää, vois melkein tehdä jotain. Tulepa kiinni. Mä oon porannut ihan tarpeeksi viikolla kun tarpeeksi. Meikä on pelannut pelkkiä tuunasmatseja. Ja teitä vastaan 2 peliä. Jotenkin tuntuu, että Sininen tiimi ei päässyt yhtään kontrolloimaan. Ne vaan on tuolla ottaa niin näyttää, että ne niinku joko kovea tai sitten on eunalla vaan koko ajan. Jep. Peikki pääsi nyt vähän juoksemaan, mutta ei saanut mitään aikaa jäämään tohon. Taas niin, ja sitten kun tuo Kaltsu on tuolla koko ajan joko kombossa tai sitten eunalla, niin ei se pääse auttaa tai tuonne keskelle kenttää ollenkaan. Nyt on niinku Kaltsu ei kyllä kauheasti saanut impaktia tässä pelissä vielä, että katsotaan saako se nyt alkaa. Kaltsu on niinku joko tuo Samus tai muikku jökki voi olla heikolla iskulla koko ajan, mutta sitten Kaltsu ei saa itse tehtyä oikein mitään. Oi ei, siinä tuli Wormilta pieni erhe recoverissa, olisi päässyt takas, mutta no, Kaltsu pelasti kyllä oikein. Joo, nyt oli hyvä pelastus, joo. Saamuksen pitäisi helposti päästä joo takas tuolla vielä. Ei pääse Foxakaan oikein tekemään, täällä oli niin pieni kenttä tällä, kun tulee koko ajan jotain randomiskua. Koko ajan tulee jotain niinku, just jotain jökkimistä, joku muikun naajoja tai Sammuksen naajoja tai sitten oma koeilla tekee jotain. Oha, Wormi kikkailee ja pääsee hyvin takaisin vielä. Ei, Kalsu ei pääse tappamaan. Lähteekö tästä jotain komboa? Kalsu ei olla Kyllä, Kalsu vaan jää tonne jumiin. Oho, tuli kyllä ihan hyvä. Ja kuoli. Ei, Peikki saa pelastettua. On se. Kyllä nää, niinku Sininen tiimi osaa pelastaa tosiaan paljon paremmin kuin punainen tiimi. Tätä punainen tiimi niinku kontrolloi tätä, näyttää kontrolloi tätä kenttää koko ajan. On koko ajan tuolla keskellä kenttää vaan. Ja Kaltsu ei saa meteokansaloi tuonne. Ei tota itse pysty meteokansaloi myös, sä vedät just sillä uppeet. Kyllä mun mielestä tossa ois voinut. Jos ei ehkä... Jos sä painat, niin jos on valmiiksi painat, joo ei silloin. Kato, siellä on Kalsu taas kompos. Nyt pääsee kuitenkin pois siitä. Monesti ottanut joku 70. Oi vitsi. Käytti tupla. Nyt tuli hieno typperkä. Yhtäkkiä Sininen tiimi johossa ihan. No tää on... Ihan hyvin voi vielä kääntyä. Yksi polvi ja Kalsu on kuollut ja sitten se voi vikastakin räjähtää nopeasti. Kalsu sai kyllä hyvän kombon nyt. Joo. Siinä tuli se yksi polvi. Tää on yksi. Ihan tasasta on kyllä. Molemmilla tiimillä kyllä riittää tappoisku enää pieneen kenttään. Ja melkein sanoin, että punaisella tiimillä on tässä nyt etu, joo. Oi, kuoleeko muuten Peikki? Pääsee vielä. Kyllä pääsee todellakas. Kalsu kuoli jo. Se oli muuten siinä. Iso yllätys. 3-2. Ja nyt on toi grande finaali. Ketkä täällä inisee, että puhukaa vittu englantia? Opettelekaa suoloa. Suomi tunnee meidän pakko puhua jotain englantia. Nyt on grande finaali Paju ja meihin vastaan Wormia VMK. Pekki, tuu kommentoimaan. Joo, tää on grande finaali. No. Pelaako? Älä sitä vaiha, älä vaiha sitä kun vaiha se. Siis se P1. Niin, joo, okei. Meihin Paju. Joo, Paju pelaa. Maa ja suu. Häh? Joo, no oikein. Mihes nää sitä aikaa? Hän pelaa valkomaajat vastaan Samus muikku. Veikkaat menee laatalle. Peki on DPSissä.
Joo, kyllä niiden pitäis toimia. Oho, aika. On sinisellä tiimillä aika räjähtävästi ajatettu. Worms on aika hyviä polvia, se on monessa setissä, että tulee tämmöisen puolelle. Joo, aika jännä, että pajuutti maailta eikä biitsiä. Ei se Samus lähde. Samus kyllä, se pääsee vielä ei ole millään. Oho, Pajulla oli kyllä haku päällä, mutta nyt... No, Mayhem moikka sillä aseella. Silti. Aika yksi silti Mayhem on toinen edestä kävellä. Worms on aika monessa setissä nyt hyviä polvia, joilla saa tappaa. Samus ei joko vielä kyllä tällä aika hyviä. Meihin yritetään kyllä kämppää nyt platformilla aika hyvin. Kyllä Samus ei lähde noin vähällä. Tää kyllä oikeastaan punainen tiimi kontrolloi tätä kenttää paljon paremmin, koska meihin pystyy kontrolloimaan noilla laaseilla niin hyvin. Pajulle silti vika stokki. Jaa, siinä meni se Samus. Stokit on tasan, mutta punaiset johtaa pöydässä tässä. Voi käydä ihan mitä vielä tahansa. Tää saa... No, tuli voimilla kyllä. Sinne lähti Turbo Daylla muikku. Silti tää on jos yksi polvi kumpaan tahansa huonolla Daylla niin kuolee. Varsinkin jos Paju saa tapettua nyt, niin on kyllä tosi hyvä. Se oli kyllä ihan hyvä D. Oho? Joo, se tosta. Ei välttämättä ois silti kyllä päässyt. Nyt voimi on kombossa. Tää on silti, jos saa Mayhemin tapettua, niin aika tasan, mutta... Nyt ihan ok saattaa olla D. kyllä paha tilanne. Sieltä tuli takana. Jos... Mä ois melkein pitänyt yrittää tappaa. Mitä tossa? Pääsi vielä. Joo. Jos kuollut siihen polveen. Tää on kyllä... No. Tää on kyllä paha, ehkä vähän liian paha paikka. En mä tiedä, jos Paju saa tapettua, niin sit Mayhem on kyllä... Muikku solo. Ei, mä oon liian paha. Muikku on kyllä tosi huono 1v2 hahmoa. Aika leso myös. No. Ja ihan leso noin. Mitä siinä tapahtuu? Mayhem veti klassiset vielä loppuun. Kaikki uhrattiin ja voitto kotiin. Joo. Joo, siis tämä kuva on se, mikä näkyy Steamissa kanssa niinku samaan aikaan. Siis. Ei. Siis tässä kokonaisessa tässä Steamissähän on viive, vaan. Siis, niin, ei. Joo, aika odotettu Contempt monessa setissä. No, molemmat. Mutta pajutti biitsin tähän pystyy hyödyntämään noin Greenlandin kuinka iso kenttä. Ei ihan Heavillä kuole kuitenkaan. Mä en tiedä miksi pajutti mahdollisuusia ekan pelin. No. Biitsi kuitenkin. Ja näyttää. No niin, Leso Pove. Näyttää punainen tiimikonto on tällä kentällä koko ajan kontoilla. Joo. Ja se taisi olla muikuntia. Voimme ehkä hakea välillä vähän liian riskillä tai järkikuoleen. Kuolee 0. Siellä on aika paljon prosentteja. Niin siitä puheen ollen. Oma koira purisee. Nyt Mayhemillä oli D lähtö. Siinä oli ihan jees meidän kanssa.
Mitä? Paljon rikkoutuu kohta pilvi. Siinä oli hyvä Meidän pelastus. pelastaa aika hyvin noilla laaseilla monesti. Joo. Laserin pelastus. Piitsi elää ikuisesti. Ja et tosiaan vielä Paju kuollut kertaakaan. Joo, ei oo. Paju pelaa niin... Saa nähdä kuinka pitkälle Paju selviää. Paju pelaa... Niin, siis pelaa tosi hyvin puolustaa, niin se ei hirveästi saa iskaa. Niin. Periaatteessa pitäisi siirtyä sille kannalle, että tapeta tuo piitsi. Joo, niinku, käytännössä pakko, jos ei kun sä kohta tapettaa, niin sitten se on... Takaa omat stokit loppuun. Tää punainen tiimi tosiaan niinku kontrolloi tätä kenttää koko ajan. Niin. Sininen tiimi ei pääse oikein hyökkäämään koskaan. Ja Samu. Se saa just tollasia... Saa jotain tollasia yksipolvityylisiä tappaa, mutta ei mitään hirveätä kontrollia. Kannalta näytä kovin hyvältä. No nyt kuoli Peach, ei ihan 200%. No, nyt VMK. Joo, sinne meni paljon. Sai paljon. No nyt jos saa nopeasti Peachin, niin vielä mahdollista, mutta... Joo, sinne meni muikko. Eikö ne stokit on kuitenkin tasan, niin se saattaa vielä mitä tahansa voi tapahtua. No ei näe mut. Joo, niin Samus kyllä kuoli vähän liian aikaisin. 73%. Peachillä on vielä 3. Peachin tappaminen on vaikeeta kyllä. Ainakin Samus ei oikein voi tappaa, että muikolla on joko pitää kombottaa tai saada polvi. Pajun tiimiin vastaan kieltämättä kannattaa spannia just streamille, just niinku tän takia. Joo, siis mäkään ehkä ois counter-pykannut. Mä oisin ehkä counter-pykannut mieluummin jonkun Pokemon Stadiumin tai jonkun. Koska sekään ei kyllä ole huono kenttä. Fox, tai siis muikku Samus tiimillä. No sai Peachin tapettua Dialla. Tää on ehkä vähän liian myöhästi. Palko uhraantui. No. Tää uuden. Ei. 2-0. Siis sen arvostaa kuitenkin se uhraus. Vaikka meni vikalle stokille, niin silti ei ollut kovin tiukka, kovinkaan tiukka peli, että punainen nyt kontrolloi koko ajan. Uudestaan Devilmandi. Mahdollisesti vikamatsi. Mä en voi vetää lähdystyypä läpi. Mä en ite ois kyllä ottanut Devilmandia uudestaan, mä ois ottanut jonkun muun kentän. Täältä niinku vaikuttaa, että jotenkin selvä etu kuitenkin tolla. Tässä pitäisi ehkä silleen, että VMK pitäisi yrittää pelata tuon Falcoa vasta enemmän. Ja Wormin Peachia, mutta... Tässä menee just toisinpäin. Hyvä kenttä just VMKlle, mutta jos vastassa on nyt just niinku Peach, joka kans hyödyntää sitä, niin... se on... Ja sitten jos Samuksella kun EKV on, niin ne kestää aina niin kauan, että sit saa aina 2v1 sieltä toista vastaan. Niin. Ja sitten varsinkin kun meihin pelaa enemmän muikkoa vastaan, niin se on muikulle tosi huono, tosi vaikeeta pelata. On koko ajan käytännössä kombossa. Siellä tulee nyt tulee tiivikombo, joo. Ei ihan loppuun saakka. Lähteekö? Ei vähän huti. No ja sieltä lähti. Joo, nyt nää ehkä vissiin on pelaa enemmän silleen, että antaa tuon VMK vaan leijetä ja sitten keskittyy tuota voimia hakkaamaan. Nyt ei mene oikein sinisellä kovin hyvin. Nyt lähti ekasta kyttöläisellä. Peach kyllä selviää vielä kuinka pitkälle, jos ei tuu. Peach on taas stokkitankkina täällä. Polve. Toimii. No Wormi kyllä on nyt se on muikku on koko ajan kombossa tällä, niin ei oikein. Joo. Joo. Ei kuole vielä. Ei se Peach vaan kuole. Se helpolla. Eikä toi sininen tiimi ei saa niin hyvin 2v1 ota. Joo. Joo, eiköhän näyttää tätä matsia jos tässä. Toisaalta meni kaikistakin, että Peach on edelleen kaikki niin no. Super edessä. Ei vieläkään lähe, ei. Ei tää on... Ja sen takia just en oo ehkä tätä kenttää ottanut, koska Peach elää niin paljon.
No nyt kuoli. No niin. Nyt viimein. Se on aika vähän liian myöhät sillä. Kahdesta toki johtaja sammuksella 150 taas. Tää on aika selvä peli tässä vaiheessa. Anteeksi puolueellisuuteni, mutta... Siltä tää nyt vähän näyttää kyllä. Ei lähtenyt semmoista, ei tällä kertaa. Paitsi että... Katsotaan pystyykö voimin vai tuleeko tiimikombo. Näin, tuleeko tiimikombo? Ei nyt ihan tommosia, mut... Mitä täällä tapahtuu? Toi on hyvä. Joo, noniin. Se oli siinä 3-0. Mehen paju. Se oli vähän reikki. Onneksi Peki ei ottanut sitä palloa. Match 4